Tervehdys. Tultiin oikein hyvissä ajoin varoiksi tähän, että saadaan paikat, kun terassi aukeaa. Nimittäin Helsingin pormestari Jan Vapaavuori kaavailee tähän Senaatin torille kaikkien aikojen suurinta kesäterassia. Ehkäpä jo kesäkuun alusta. Vapaavuorella on ketuhäntä kainalossa, sillä pormestarin virka-asunto on aivan tuossa kulman takana, joten kukapa ei haluaisi kotipihalleen tai etupihalleen terassia. Meiltä kysytään, miten sen kanssa oikein pärjätään, että baarit menevät kiinni jo kello 23. Jos Englanti on tällaisen kellonaikarajoituksen kanssa pärjännyt satoja vuosia, niin ehkä Suomikin siitä jotenkuten selviää. Toinen kysymys on, että miksi valomerkin pitää tulla kello 22? Onko 22.01 jotenkin koronavaarallisempi tilanne? Oikea vastaus on, että yleisen elämänkokemuksen perusteella hallitsemattomat lähikontaktit lisääntyvät kello 22 jälkeen. Mutta toisaalta, nähdäänkö jatkojen paluu? Miten se menikään se ilkikurinen sanonta, että kello 23 sänkyyn ja puoliltain kotiin? Ikäihmisiä koskevissa rajoituksissa on nyt uusi ääni kellossa. Hallitus ei enää puhuttele yli 70-vuotiaita velvoittaen, vaan nyt lempeästi suositellaan. Tasa-arvo ainakin lisääntyy, sillä nyt kielenkäyttö on sama koululaisille ja yli 70-vuotiaille. Hallitus puhuttelee molempia kuin lapsia. Ja tässä huolenpidon yltäkylläisessä maailmassa ehkä kohta otetaan huomioon myös sellainenkin riskiryhmä kuin tupakoitsijat. Näyttää nimittäin siltä, että yhteiskunta on ikään kuin yhteisellä sopimuksella unohtanut sen, että tupakan polttajat kuuluvat riskiryhmään, kun keuhkosairaus, vaarallinen sellainen, on kyseessä. Ja sen kyllä näyttävät unohtavan myös tupakoitsijat itsekin, kun vähän kaupunkikuvaa ja ympärilleen katselee. Ettei vain kävisi niin, että riskiryhmäläisyydestään huolimatta tupakoitsijat ovat kesäkuun ensimmäinen päivä ensimmäisenä rynnistämässä terasseille. Ulkomailta Venäjällä leviää uutinen, jonka mukaan suomalaiset ovat perinjuurin ärsyyntyneitä 1–2 metrin turvaväliin. Nimittäin Venäjän median mukaan suomalaiset vaativat innokkaasti takaisin ennen korona-aikaa voimassa ollutta 3–4 metrin turvaväliä. Hyviä uutisia. Maailmassa on nyt yli 2 miljoonaa koronasta toipunutta ja Suomessakin toipuneita on lähes 5 000. Hyvä niin. Kuu kiurusta kesään, puolikuuta kulmunista ja pekosesta ei päivääkään.